Bara vara nog här. Joo. Kato vaan tätä biittiä. Jatka vaan. Tää on muuten meidän julkinen selvaus. Katsi olla hyvä tässä. Se tapahtui jo. Oh fuck. Jatka vaan, että nyt tämä juttu on vitusti enemmän. Oh fuck. Oh fuck. Mitä vittu? En mä tykkää tämmöset Justin Timberlakeista. Tuotko vetää rappibiitit? Oli vittu. Meidän perusbiitti, mä vedän riimit Paavo jatkaa ja sit jatkuu vaan vaikka tehdä mitä sä haluat. Täs on niin perusbiitti. Back to 86, man. Yes, kyllä. Yeah. Todellakin. Yo. Lähiöis on jengi tietty lähiöis. Kolme raita pöydän. Lämpinöis! Lähiöis, ei tän enempää. Kurkin potku kansan riltuupin saatto leikot. Ja todellakin juno heittää freestyling, kun ei oo bongia. Sorry, mä joudun ottaa tän haltuun, kun meil on beatboxit, joten juno on se vastuun foul. Voit sä kertoo mikä on se aito sound, koska täällä on tänään GBR-talos. Eikö se aito sound kuulostaa tältä? Mä en tiedä oikeesta, mulla on ihan säässä. No ei nyt oikeesta, mut räppää tähän tyyliin. Sä tiedät, kyllä mä olin vaan timoja lasnyssiin. Joo, mä jatkan tosta mihin sä jäit.